No se on JP, moro. Jees, eli tänään on lähtö vähän pidemmälle reissulle. Eli lähdetään vähän paremmille kalavesille. Tommonen reilu viikon pituinen reissu tiedossa. Ja siitä olisi tarkoitus sitten kuvailla jonkunnäköistä pätkää sieltä. Ja koko reissusta sitten kuvaa jonkunnäköinen jakso läjäys. Mutta eipä siinä sen kummempi. Meikä lähtee pakkailemaan loput kämpillä. Ja kohta reissu starttaa. Tän tien päällä. Ei mitään. Meikä lisäilee videota kanavalle ja näin poispäin. Sieltä löytyy, jos kiinnostaa katsella. Stay tuned.